Elikkä semmonen juttu. No niin, spärdäri menee vettä. Skortsu. Vaisuu. Saatana, että on liuka. Hyi! Eikä tuo varmastikaan käytetty Oi, se vähän... kortsu. Häh? Eikä tää käytetty kortsu. Eikö siinä ole valmiiksi liukastetta? Nostetaanko nyt? Näin. Antaa se mennä niin täältä, kun vaan nää kortsuthan kestää aika paljon vettä. Eihän tämä pysy. Pysy. Ei pysy. Laitetaan hetkeksi. Eikä tää kovin vetellä se puhkia. Voi saatana tämä painautta. Näin iso tää on. Lisätään vettä. Lisätään vain vesi. Ei tämä edes. Sruik. Oi, nyt on tullut kyllä melkoiset hevosen mällit täältä. Mitkä lie... Norsu. Dinosauruksen mälli. Kylmempää. Joku kylmempää. Älä isoja kortonkeja. Katos nyt sitä kokoa, saatana. Tää kyllä ruiskaa päälle. Jumalauta. Tähän pitäis mennä 4 litraa maitoa, eli kyllä tässä jo yli. Vähän ehkä pieni. Hyi saatana. Saatana, että on iso. Kato nyt, kun käsi on tässä, niin... Oh. Laita kiinni, sitä pitää puristella, kun se on niinku tissi. Hyi saatana. Saatana, että on iso. Laittaa vielä lisää vettä, antaa se räjähtää siihen vesimäärään. Tää on munan muoto. Älä lauta, räjähtää pian naama. Oi saatana! Vetävä. Veitte niin paljon. Ei puhennut vielä, lähti vaan tuo lapasi. Tästä saa sitten penitrenkaan tehtyä kokein omalla tavallaan. Kuvaako tätä keissiä? Meikäläinen laittaa tän takastoheen. No niin. Hyi. No mitä? Riittää vielä. Kunhan se ei repii. Pietät siitä sillä. Täysillä. Mennäänkö sinne vettä? Menne. Ei. No ihmettähän tää kortsu reppii. Laita se solmu ja räjäytetään jotain vettä. Vittu. Ota sinä, niin mä voin solmu. Jossaa se kortsun nuppi. Näin teemme Heitetään se sitten tonne pesuun. Se pitää varmaan kaksin käsi ottaa. Niin Otee siitä. se on niinku pikku vauva sen kanssa. Saatana. Sen kanssa. Menikään se solmu? Meni. Nyt sen kanssa ei saa tehdä minkäänlaista virhettä. Ui saatana, sitä painaa. Ara se lörsä. Ui saatana! Auko se auki? Meni vähän yli. Nyt täältä on tuo kortsu pois sieltä, ettei kato. Yeah. Tuokin rengastusta. Penisrengas. No niin, voi niitä kortsuja näinkin käyttää. Siinä oli yksi testi. Hyi, se on ihan keltainen se mälli. Lehyen kuntoinen. Sitä voi vielä käyttää, vetää mulkkuun. Joo. Joo, toimiva vielä. Hyi, ihan keltainen, niin kuin siellä olisi kustus sisällä. Vetää sitä se vessanpöntöstä alla. Keettävä. Niitä ei kyllä oikeesti saa. Sinne meni kortsumies. Eipä mennyt. Ui, meneekö? Minä kusen sen päälle. Kuvataan. Joo. Mitäköhän hyvää jääkaapista löytyy? No niin. Niin on kahvit. Siellä on jukurtteja. No niin. Mortsu.